Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pysimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Sirteer. Ja tänään jatketaan Mafia 2. Hyvä paikka räyhtästä. No onpas kovalla taas, mitä hemmettiä. Jee, ja toivottavasti tää peli alkaisi loppumaan kohta, että oma aika on ollut nykyään niin kortilla, vaikea tehdä. Ja kuitenkin sitten taas haluu jotenkin tehdä näitä jaksoja. Tosiaan onpas nyt vielä viikolla. Noin. Niin keskiviikon jaksothan on jo jäänyt ajat sitten 2 viikkoa sitten. Ja mä olen pelannut GTAta nyt, eli jos ihmettelee, että mun ajotyyli on täysin sitten vastaan GTA-ajamista. Ja se kanssa tosiaan, niin Et nyt kun on tosiaan pelannut GTAta, niin haluaa sitä kanssa pelata. Ja sitten tää peli, joka on niinku suht samankaltainen, niin sitä niin kauheasti jaksa toista samankaltaista. Ja tosiaan onhan tätä nyt pelattukin jo aikas monta jaksoa. Ajettavuus heti huomaa, että okei, onhan tässä se vanhemmat autot kuin GTA:ssa, mutta niin kuin huomaa, että se on hauskempi ajaa GTA:ssa, että se on leikkimistä. Ja siis kuten jo kerroinkin tätä Jinxille kommenteissa, niin ups, minne helkkari tänne. Niin, hyvinkin todennäköisesti pitää alkoa nyt sitten tubettaamisesta. En tiedä, jos ohi. Mihin pitää mennä tonne? Sinua ei voi puhua. Siis sinne kujalle, kun tässä piti mennä kuitenkin. Muoppa ja poppaa, joo, tännehän se pitikin mennä. Niin, jo tubettamisesta pitää aukoa. Että eipä tuu videoita todennäköisesti mafian jälkeen vähän aikaa, nyt katsotaan mitä tapahtuu. Et kun se kuitenkin kanavan kasvu on taas tyssähtänyt, niin sille oma motivaatio hieman poissa. I have to admit, this is somewhat of a surprise. I heard you boys had some complications. Yeah, we did. I heard that Henry is dead. I'm very sorry to hear that. Isaac, count it. So your little business venture was a success? You got your money, right? Right. It's just that the whole city has been turned upside down. The Chinese think the Italians attacked them, so they're going after Vinci. That's not good. Not good. Will that have anything to do with the reason you borrowed this money? Sorry, Bruno. That's none of your business. Thank you, Isaac. It looks like the debt is settled. I don't even know your name. Vito. Vito who? Vito Scaletta. Scaletta. I know a Scaletta once. But I must say, you're much better at paying back your debts than he was. His poor wife had to do it for him. So it was you who lent my father the money. Your father. Like father, like son. I see you don't approve. But I didn't make him borrow the money, now did I? Just like I didn't make you. If you ever need a loan, you know where to find me. Sure.
Kappale 15. Todennäköisesti joku achievementti ilmestyy kohta. I couldn't sleep. Ei sitten. Things were bad. And they were only gonna get worse. The truth was gonna come out sooner or later. And then we were gonna have Falcone after us along with the Chinese invention. This wasn't how I imagined it when we were starting out. Koska 15 kappale on se viimeinen, jos näin ymmärsin oikein. Et kauanko mulla on mennyt per kappale? Onko se ollut 2 jaksoa? Vai 1 jakso? Eikö, ei voi olla 1 jakso. 2 jaksoa. Eli siis todennäköisesti tämä nyt on siis tokavikan jakso. Minähän toi kamera kuvaa? Mitähän ne näe? Näette ulkoilma. Onko hauska näköistä ulkoilmaa? No nyt tuli Men at Work -saavutus, joka oli siis todennäköisesti tosta kuin kappale 14. Yeah, hello. Vito. Yeah, it's Eddie. Listen, I need you to... Let me guess. You need me to come by right away, and I should bring a gun. For once I don't. Carlo wants to see you over at the planetary. Can you say what it was about? No. Better head over there now, though. Don't want to keep the man waiting. Yeah, see you, Vito. Kyllä mä ottaisin yhä aseen mukaan tonne. Tosin muu taitaa olla ase jo mukana joka tapauksessa. Eiks mä mukaan enempää vaatteet? Onks mulla? Okei. Mr. Scaletta, can you get in please? Hey old man, what are you doing back? Just get in the damn car. Sieltä vankilasta, se pappa, jos joku ei muista. And you are... This is our friend, Mr. Chu. Alright, so what the hell is going on? What is this? This is about you. You fucked up good, didn't you? Started a fucking war. Got no idea what you're talking about. Don't fuck with me, boy. I've probably forgotten more about this business than you'll ever learn. Half our guys are dead. Half of Mr. Chu's guys are dead, and now the feds are breathing down everybody's necks. Because of you. Leo, listen. You listen. If it wasn't for me, you would have already been taken care of. So you're gonna listen to what I have to say, and you're gonna listen good. What you did in Chinatown, that was because of that cocksucker Henry, right? You know who he was working for when he died? You mean when he was butchered? He was working for the feds. Fucking rat! That's why Mr. Chu's people did what they did. That's why the feds are going after Carlo now. But I don't forget my friends, Peter. You did for me, so I did for you. I called in a few favors. Got your word. Eli se oli oikeasti rottu. Right. Joo. Okay, no joo, kun miettii sen käyttäytymistä, niin joo. It was all a favor. And if I refuse, you die. Frank and the rest of the commission want you dead. So does Mr. Chu. And to top it all off, you vouched for a rat. You think Carlo's gonna let that slide? You're a dead man walking. When? Now. Every minute we wait is another minute we give to the feds. He's holed up at that observatory of his. You know something's up. Carlo Falcone's a lot of things, but stupid ain't one of them. All right. Stop the car. Remember, kid, this is your last chance. Se on tuolla se kohde. No mä käyn kyllä asekaupassa. Toi on liian, toi väärässä suunnassa. Pitäisikö mennä tonne? Hetkinen. Täällä on tota Harry, jolla on ihan nähtävästi tuota... Tonnehän mä menin. Sitten I need a car. Miksei tässä on Halo Cab?
you, get out. Ah, fuck it. Tää on siinä niin pitkä ajomatka. Tuu peräänkyttä. Mä päätän seuraa. Pelkää kysykö. Se ei tullut mun perään sen takia, koska mä pidin tauon siinä, kun mä ryöstin. No. Sitten mä huomasin, että mun helathan eivät oo täysiä, mutta eipä väliä. Joo, tää vähän ehkä surkimusauto tähän hommaan. Toisaalta, jos tässä olisi tuninkisoppi vieressä, niin mähän kävisin kyllä. Tossa on ihan tavallinen asekauppa, mutta ne. Mä haluan kunnon konekiväärin. Siis nythän mä tietenkin niinku pidennän tätä peliä tällä, että tuota käyn hakemassa paremmat aseet, mutta toivottavasti sitten se, no niin, on se nyt vähän silleen, että kyllähän mulla nyt periaatteessa on ok aseet jo muutenkin, mut nyt mennään hakemaan, kun kerran lähdettiin tälle reissulle. No niin, tuithan se mun perään. No eipä sekään pitkään, kyllä viitti noin perässä. Meinaa hyytyä ylämäkeä auto. Löistävää. Noni, perillä. Tää mä oon käynytkin jo aikaisemmin. Okei. Okay. Eli todennäköisesti täällä ei ole yhtäänsä ihmeellisempiä asseita. Jelää. Älä sano, että se ei oo kotona. Yeah, what's up? It's me, Vito. Okay, come in. Hello, hello, my friend. Jaa, pappelepö. No, siinä oli aika paljon panoksia. Submachine gun, no niin, ostettiin tommonen siihen panoksia. Magnumi on täysillä. Karanda, aini mua on tommonenkin nykyään. Noin. Sitten. Fulttilukko kivääri oli siinä. Taulikko. Submachine gun. Granaatteja. Näin. Kun tosiaan, mulla jäi ne rahat. Don't ask. Niin tätä nyt on kyllä sitten meikäläinen niin kuin hyvin. Tätä... Tuo... Mä menin ottaa noin pysäköityt autot tosta. Tosin tuossa on joku kyttä tossa. Pitäisikö vetää stealth killi siihen? Nää. En mä usko, että se näkee enää tän. Mitä luulette, pojat, näkeekö? Se kyllä kävelee just tähän suuntaan. Kyllä se taitaa nähdä. Ei sitten. Et siis niinku olihan se yksi kik... No, en toteta heti kyttää perään.
Niin olihan se yksikin tehtävä, et eikö se ollut yksi ase? Mä yritin nyrkeilemään siinä alussa. Mut se on vaan siinä, että kun sä tapat vastustajien, sä saat sitä aseita, ettei se silleen siis. Et niinku olihan tässä pelin alussa se, että sai valita se vaikeusasteen. Ihan hyvin olisi voinut ottaa se vaikeimman, ei tää peli oo vaikee. Mut kun tää on just tätä, kun niinku, jos ottaisin pelaa uudestaan, niin aivan varmasti ottaisin vaikeimman vaikeusasteen. Eikö sitä olekaan etonen epää kanavia? Kolme radiokanavaa. No, okay. No. Tottu nyö GTA ja siihen miljoonaan radiokanavaa. Lataan jokaisen aseen tässä. Hitsi on muuten konepistoolit. Toi on täysin tää. Aha! Ei kun niin, siellä ei ole pistooleihin sit panoksia. No ei sitten, en oo saunutkaan. Näin, nyt let's go. Katsotaan, niin mut tyrmätään ja niin mut otetaan kaikki aset. Hey Vito. The boss wants to see you. Good. I wanna see him too. One thing though, Vito. I gotta take your gun. Tavit tässä vaan yksi osa. Yeah, alright. Here you go. No tähän niinku... Mä ajattelin, että toi on vähän, no joo, puuttiukkuvuot. No niin, kurkkaa. Kiva, tämmönen suora hedari. Ei siinä siis mitään, siis niinku realistinen pelihän se on, että vastapuolikin osaa vetää hedareita. Mä vaan mietin, että onks tuolla suunnalla nyt joku. Eikö niin, se on tossa. Kaksi tyyppiä jäljellä, toinen on tuolla, mutta toi toinen on toisessa hornantuutissa. Kun siis nyt ei oo kukaan hajuakaan. Missä se on tuolla? Siis sehän siihen muuhun hedarin veti, että... No, ei vaan mitään, että mä en näe sitä, en näe. Up,
Joo, meinasinpa mitä tapasta. Nyt. Mihin? Niin se nostaa sen siihen, mikä se oli ennen jo tehtävä. Okei. Tätä otetaanko toinen? Sitä mä... Nämähän on nyt siis tosiaan siis niinku sodan, sota-aseita, että armeijan käyttämiä. Tuolla on joku. Eikä. Onks jossain tuolla ylhäällä sniputtamassa? Hitsi, jos tässä kohtaa nyt kuolee johonkin typerää sniperiä. Eikä mua ei hajuakaan, missä se on. Tossa se on kulman takana yksi. Kurkkaamaan. Pödi, pödi, pödi. Lähellä. Hitsi, kun tässä ei kato tsekkaria. Aatelkaa, kun tätä joudut vetää alusta. Ei kai ne oikeesti heittää granaatteja sieltä. Jeesus, jos joutuu. Pahoittelen hieman juoksevaa tyyliä, mutta... Eli toi tyyppi oli katolla, sinne ei mahan mitään. Ja nyt sieltä tulee katot se yks touluna. Noin. Sitten... Mä unohdin sut. Seuraava ase. Sitten täältä tuli granaatti. Noin. Kukahan sen granaatti? Sinä käsit granaatti. Kun en näytäpä naamas, niin annan sulle toisen granaatin sinne.
Näettekö missä helat? Kattokaa heloja. Pysy matalana, ukko. Pysy matalana. Huhhuh. Tuossa on tsekkari tuossa ovessa. Fiu. No mitäs nyt silmää rapsutan? God, nyt, jos toi aula on täynnä. Tiedän, mulla on granaatteja. No siinä, no joo, kyllähän tää aina harmittaa tämmönen. No ei mitään, no problemis, no problemis. Takin maine on vaellus. 5 panosta. Kyllä mä saan sen 5 panoksella. Noin. No, tässä on niin vähän kuteja. No, mennään tälle. Eli nyt sieltä tulee porukkaa. Nyt mä menen kyllä näin. Toi tyyppihän se ampuu mut viimeksikin kuolijaksi. Nohan ne taisi kuolla siihen. Aika jännä, että se takanakin oleva tyyppi tapas. Sitten. Sieltä tulee lisää porukkaa. Kurkatkaa vaan. Ennen ei ole kyllä kurkkaamassa. Okei, the fuck is... Joo! Eikä jos sulla on ukko, niin... Joo, sen takia ne tappaa, niin on haulikko. Nyt mä haluun nähdä, mikä tää oli. Jos mä kuolen, niin hitsi. Ei oo nytkään mitään. Siis joku Teslahan se oli, mutta mikä Tesla? Do not smoke. I'm not intending. Wakey wakey! Wow, look who it is. This is where they said? This is an insult. What'd they tell you, Vito? Mulla on toi ase, jos on mulla 5 panosta. You really think they're just gonna let you walk after everything you did? Then again, chumps like you never do think about the big picture. But your buddy Joe understands, don't you, Joe? What the fuck is this? I could ask you the same question. Loyalty's a funny thing, huh, Vito? No such thing as friendship in this business. Didn't your old pal Leo teach you that when you're sucking his cock back in the can? You're just a fucking pawn, Vito. It's all you ever were. When are you gonna realize Joe? That? You just gotta trust me. You think I give a shit about the feds? Those tired old fucks on the commission? They're using you, Vito. Just like Clemente used you. Just like I used you. Just like that rat fuck Henry used you. You vouched for that piece of shit. Brought him into my house. And now, you dumb fuck, you're gonna pay for it. Now, Joe. Hey. You gonna pull that trigger? Do it already.
Okei, siis tietenkään johtaa ihan klassinen. Let's shoot this cocksucker. Remember what we talked about, Joe? You're gonna throw all that away? Do it! Two. Somebody kill these two psychos! You really are, you don't stand it. A chance. You I can't kill them all. Watching you. Pitäis malttaa, Teo. Mä siirrän itteen vähän taaemmas. Goddammit, somebody kill these two psychos! You dumb bastard, you don't stand a chance. You can't kill them all. Ja kyllä mä aika monta tapoin tänne tullessani, että... Mä tiedän, nyt mennään yli aika ja pahasti, mutta... Hei, grande finale tai tämmöinen. Toki siis pitääkö mun tälleen jälkeen lähteä metsästä noita muita torveloita. Sehän olisikin hauskinta, että mun tehtävän koko ajan mennä tuonne keskelle. No ei onneksi ole. Elikkä silleen, että mä ihan turhaa ammuisin ammuskella. The last 10 years all I've done was kill. I killed for my country. I killed for my family. Killed anybody that got in my way. But this one, this one's for me. Fuck you. Fucking prick. I sure as hell hope you know what you're doing here. Don't worry, I took care of it. You'll see. Yeah, men vedän tää yhteen osaa, en mä tiedä yhtään. What was he talking about back there? Nothing. He made me an offer, that's all. Yeah, I figured out that much. What kind of offer? He wanted me to whack you. Said he'd make me a capo. Give me my own crew. You know, pretty much everything I ever wanted. Yeah? So why the hell didn't you do it? Remember that $5 you owe me? En mä muista, mistä mä oon sille vitosen velka. What the hell is this? It's all right, Joe. Is it done? It's done. All right, then. Looks like a celebration is in order. Come on, let's head to the cat house. Sounds good to me. Come with me, Vito. There's more we need to talk about. All right, we'll see you over there. All right. So what's the big secret? Hey, what the hell's going on? Where are they taking Joe? Sorry, kid. Joe wasn't part of our deal. Autan Joea tietenkin. Joe auttaa mua. En mä voi olla noin paskapää, että... Mä oon sitten, että fine. Oikeesti loppuuks tän tähän? Made man ja finish man, himön tota, saavutukset. Ei.
Niin, eli siis se auttoi mua siis siinä, siis se olisi voinut hyvin tappaa mut siellä, niin sitten se tyyppi olisi päästänyt sen kapteeniksi ja näin poispäin. Ja sitten kun mä olisin voinut tehdä sille vastapalvelusta, en mä toi, että se toi ihan jäi vähän silleen, että niin kuin, teenkö mä sitten tyypille vastapalvelusta vai en. No, mutta katsotaas. Meillä oli hurjat 4 kommentoijaa koko sarjan aikana. Joten mennäänpä sitten Random Orgiin. Tästäkin on nykyään FI-versio olemassa. No, who gives a damn. Pä, kun on nopea. Eli siis 1-4. Voisin sanoa teidän numerotkin vielä. Juuso 1, pelikommentoja 2, Kaapo 3 ja Nika 4. Te ette nähnyt tätä, joten ihan turha klikata. Tai siis viime läpipelusta olen oppinut tämän, että te ette tätä näe. Generate. Ja tuli 2, which was pelikommentoija. Eli jos pelikommentoija tosiaan katsoit tämän. Hitot. Kaikki te 4. Jos seurasitte sarjan loppuun ja halutte sen mitallin postimaksutta, niin käy. Eli Juuso Hankanen, pelikommentoija, Kaapo Siitonen ja Nika. Niin teille kaikille, koska seurasitte Mafia 2 läpipeluuta, joka nyt toistaiseksi jää viimeiseksi sarjaksi. Siis saattaa se olla, että jossain vaiheessa palaajan takaisin eikä tauko ole kuin viikon verran tai jotain. Mut joo, niin teille kaikille saatte sankarit mitallin kiitokseksi sarjan seuraamisesta. Tässä todennäköisesti tuskin tulee yhtään mitään. En tiedä mitä siinä lopussa luki. Mut jep, se oli tämmönen läpipelu. Hyvä peli oli. Toki nyt kun pelas GTA, niin GTA on parempi peli, mut tietenkin eihän niitä voi verrata tai vanhempikin peli vielä. Jes. Eli siis joo, hetkinen, mitalleissa sama juttu, eli kommentoikaa siis julkisesti, että olette katsonut tämän videon ja tiedätte ansainneen mitallin, ja sitten erikseen privana, niin yhteystiedot, nimi ja osoite, tiedot siis, niin laitampi mitallia tulemaan. No joo, kiitoksia tämän läpipeluun seuraamisesta. Sirteohero kuittaa, ja nähdään joskus. Näkemiin. Hup. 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 Hup.